Suprakaadijärjestelmän helppo ja tehokas käyttö perustuu vesiviljelyyn. Kasvit kasvavat jopa 3 kertaa nopeammin kuin tavallisessa multaviljelyssä ja käyttävät huomattavasti vähemmän vettä. Järjestelmässä virtaa vesi ja ravinteet, josta kasvien juuret saavat kaiken tarvitsemansa energian helposti. Supragardenin sopivuuden sisätiloihin mahdollistaa vesiviljelyjärjestelmä ja mullaton kasvualusta. Kasvit istutetaan kivivillaan ja ne saavat ravinteet järjestelmässä kiertävästä vedestä. Kasvien kasvu on jopa 3 kertaa nopeampaa vesiviljelyssä ja vettä säästyy jopa 70% verrattuna multakasvatukseen. Supragardenissa voit kasvattaa kasveja taimitasolla ja kasviportaissa. Pienet kasvit soveltuvat parhaiten taimitasolle, kun taas suuremmat salaatit ja yrtit sopivat kasviportaisiin. Supragarden tuo helposti muokattavan puutarhan sisälle kotiisi. Tilaa nyt oma puutarhasi verkkokaupasta osoitteesta supragarden.fi.